Nyt ollaankin näillä tutummilla vesialueilla. Tää on vähän suojaisempia paikkoja ja sen takia täällä tulee käytyä sitten enemmän kokeilemassa silloin, kun olosuhde on semmoinen, että tänne pääsee. Vaikka tässä onkin jo näitä saaria ja mannerta vähän suojana, niin siitä huolimatta tämäkin vesialue on semmoinen, että tänne ei niin kuin kovemmilla tuulilla ole ei mitään asiaa. Ja hyvin karuja paikkoja kaikki nämä. Tämä ei ihan mennyt sillä tavalla tämä verkko tähän, niin kuin mä ajattelin. Eli sen verran kävi se aalto tuolta selän puolelta, että se lähti painamaan niin kuin tätä tuon rannan suuntaisesti. Niin tämä jäi vähän tänne niin kuin kokonaisuutena matalammalle, kun minä ajattelin. Mutta nyt sittenhän se nähdään, että oliko se hyvä vai huono asia. Viime vuonnahan näistä paikoista tuli sitten hyvin ahventa, että saa nähdä miten tänä vuonna käy. Tää on niinku jäät lähti niin paljon aikaisemmin. Tää on niinku periaatteessa huomattavastikin aikaisemmassa myöhemmässä ajankohdassa. Hauki todennäköisesti, mutta se on aina hyvä merkki, kun oli kala mikä tahansa, kun sitä on liikkeellä. Niin se tarkoittaa yleensä sitä, että siinä on sitten muutakin kalaa. Ei, se on ahven. Se on ahven. Minkä koko luokka nyt on kanssa? Niin. Se on komea kala. On se komea kala. Tämä on punotussa langassa. 3x0,12 lankaa. Eli tää on niinku taimenverkko. Tai taimenverkoksi hankittu. Tämä on tosi mielenkiintoista nyt nähdä, että tuolta yksittäisiä kalojahan nyt on tullut monestakin paikkaa, mutta mikä on tavallaan tosiaan se kokonaisuus. Kyllä se taitaa olla toinen ahven. No niin, mielenkiinto säilyy. Ja tosiaan nyt täällä niinku viime vuonna niin paras paikka oli tuo penkka. Se on siinä 5 metrin vedessä suurin piirtein. Joku siellä, se voi olla pohjassa kiinni tietenkin myös, mutta isompaa ahventa se on.
isompaa ahventa. Kyllä tota, just niin kuin sanonut, että ei se se, että niitä verkkoja laitetaan tuonne, niin takaa vielä yhtään mitään. Saaliin puolesta. Kyllä se... Ne paikat ratkaisee. Joo, nyt pitää olla todella tyytyväinen tähän tilanteeseen. Se tietysti saattaa olla niin, että kala on tosiaan jo täällä vähän syvemmällä. Ei siinä mitään, se on hyvä näin. Että jos tänne... Sanattomaksi vetelee taas vähän. Mielenkiintoista nähdä, kun se viime vuonna tosiaan sitä kalaa tuli vielä parhaiten tästä ihan rannasta, mutta... Oi, oi. Oi, oi, oi. Oi, oi. Siellä joku potki. Siellä 55-60 milliset on verkot pyynnissä. Vielä siellä on ahve. Just semmonen, että se just ja just pysyy verkossa. Vaikea uskoa todeksi.
kaikkein suurin ahven kyllä olevan tuolla vähän syvemmällä. Voi voi. Ihan käsittämällä. Pitää vie sukulaisille savuahventa. Hieman pelon sekaisin tuntee. Lähestytään kyllä tätä toista paikkaa. Joskus saalis on semmoinen, että se on jo tarpeettoman hyvä. Ei siinä etteikö kaloille käyttöä ja ottajia ole, mutta kuitenkin niin nyt olisi vähempikin riittänyt. Katsotaan, miten käy tämä toinen vakiopaikka. Toivotaan maltillista määrää nyt. Ja tosiaan silloin kun paikka on oikea ja ajankohta on oikea ja sattuu vielä oikeanlaiset verkot, niin lopputulos voi olla sitten tämmöinen. Voi kyllä sanoa, että onneksi tämä puoli oli huonompi kuin tuo toinen puoli. Sitten oli tosiaan kuin tilauksesta sitten tämmöinen hiljaisempi paikka. Mutta kyllä siinä vaan nyt tämä keikka taas osoitti sen, että kyllä ne aika tarkkoja nuo paikat sitten on. Siellä oli yksi paikka, jossa kala oli kyllä tolkuttoman hyvin. Ja sitten näitä paikkoja, joista tuli sitten yksittäisiä hyviä kaloja, erinomaisia kaloja, sellaisia, mitä moittimista sinänsä, mutta yksi paikka oli ylitse muiden. Tämän puolen tuota ranta on nyt käytännössä ihan tyhjä. Ja hyvä näin. Mahtava reissu. Todella mahtava reissu. Nyt ei pääse mihinkään.